Joo, mä nyt aloitin tässä vähän myöhemmin kuvaamaan kuin tämä nuori herra. Tuo toinen tuossa. Että jos haluatte katsoa sen alun, niin käykää tsekkaamassa Kojikon alku tästä hienosta, hupaisesta, tyhmästä videosta. Okei. Joo, ihmiset, jos tää on siis alku, eli jos te ootte tän kattonut, niin mä pistän descriptioniin linkin siihen toiseen videoon, joka on niinku tän jälkeistä. Joo, ja mä en tee mitään, koska mä en osaa tehdä mitään. Okei. Paitsi mä osaan tehdä noin. Te ette pystykään tohon noin niinku mä. No hyvin. Mä pidän joku hullun epic musiikin, kun se oli niin nätti. That bitch went to space. Joo, mä täällä mainaan kakkaa. Joo, mulla on max frame rate 40. Okei, vittu kun sitä saa 45 tai jotain sellaista, saatana. Ylös täältä. Oh my god. Vittu kun täällä on Mä löysin. vitut zombeja. Mä löysin. No hyvä. Mä en pysty tekemään mitään kun täällä on nyt vitut zombeja. No. Huuda niille. Sano, että sä oot Putin. Sano, että kurva Putin. Россия священная наша держава. Toi ei kyllä mennyt ihan oikein, mutta... Ai vittu. Mä kuolen jo nälkääkin. Don't worry, friend. I'm coming to kill you. I mean... Tos kerran kattoo mua ilkeästi. Sä oot sille moi. Sen nimi on Juhani. Ei vittu. Mun puhelin just kertoi mulle, että... Ai Sit on. vittu. Creeper! Ai vittu! Onks se? Perkele. Mun frame rateit vaan niinku tuhoutuu tässä nyt. 21 framea. Eikä mulla pikkasen liian... Takana, varo. What? Mä afkaan 2 sekuntia ja näin kun sä kunnetat mun. Mitä? Vittu mä säikäin oikeesti. Saatana. Viitkö mitenkään suojella mua? Joo. Se on ruoka. Noin, kiitos. Miksi meet kreatiivi? Mikä on mitä saa difficulty? Noin, kiitos. Miksi? Mä rupean vähän kyrsiin noin hommat. Aha! Noin. Sellaista. Mikä nyt ne, kato, spawnaa tonne vähällä kauemmas. Miten nyt Peaceful spawnaa ollenkaan? Mä pistin normaalin päälle. Että sellaista tuolla, joo. Okei. Mä löysin niinku stackin ironia melkein. Vitusti koppeli. Vitun minipaska, saatana. Se on sepö! No, Se kuolee! toinen yritti olla avuksi. Ainakin mä saan ruokaa. Mene tohon arkkuun. Itse mä teen Iron Swordin. Ei vittu lapislatsuli. On se katsoa back commandia? Ei. Goddammit. Katso jos. Hei kato, Jonne, kato. Nyt noita arkkuja ei saa auki. Ei se haittaa, nyt mä en näe sitä. Mä menen hunttaa täällä tälleen. Okei. Mä Oo, saattaa tälleen ruokaa. oo.
Mun PvP-kombatit on niin hyviä tässä pelissä. Tän takia mä oon Pref Jungle. Näetkö nää mun PvP-skillit? Näet nää mun PvP-skillit? Mulla ei niinku mitään haju mitä mä teen edes. Siis oot sä niinku missä pelissä tahansa jungle, se on niinku sille, että sä et vaan tiedä mitä sä teet. Ei tossa meni väärinpäin. Noin. En mä näe sut. Burn! Se kuuluu. Uja! Uja! Mä oon niinku half kuollut täällä. Miten se haittaa? Jump motherfucker. Mä oon niinku 12-levunen. Ja mulla on nuoli päässä. Look at that. I used to be idiot like you, but then I got arrow on my nowhere. Dick. Mitä chest on auki? Lag hello. Tulee. Ja se on mun mielestä koko. Lag hello. Team. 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 Mä oon niinku oikeesti tähän ruokaa. Mikä levonen sä oot? Mä oon 12. 12. Juu. Mut mä oon 50 V. Jos haluat ruokaa, niin tuot tulee portjuppeen. Ja mä teen itselleni Iron Armorit. Ehkä mä en tee 9 kenkää heti. Ai vittu. Sut tänne. Tää hullu. Sut tänne. Häh? Please. Onko se kuollut? Otan tossa noi Ironit. Ja tee itelle Iron kamaa. Tuo tulee vielä lisää. Mä pidän tonne sulle ruokaa, tonne arkkuun. Okei, nice. Ruokaa, näin. Ja mun mielestä näitä tarvii 20 jotain, että pystyy tekemään. Mulla oli nyt 34 ja jäi 10, et päättänyt siitä. Joo, ei. Tiedätkö mitä mä sain päälle? Katsoppa. Look at me. Nice, sit sä oot badass. Badass. Mä oon, kato nyt, mulla on puku. Niin Miksi me tehdään tähän peissiin? Me voitais itse asiassa etsiä joku village. Kato. Vittu, kato. Mulla on puku. Mhm. Mulla on liivi. Niin. Mä oon sun henkivartija. Miksi mun? Mä oon junglehän. Oh god. Mä oon support. He has no brain. He has no brain. Who got that? Niin mikä tehdään tähän beissiin? Me voitais mennä etsiä joku village, hei. Tarvitaan vaikka villaa näin ensimmäiseksi. Joo, mutta ei tehdä tähän turhaa beissiin. Mennään etsiä joku village, kun siellä on kiva asua. Mä menen vähän tonne aavikolle päin seikkailla. Okei, okay, vai jos jompikumpi meistä etsii ja toinen on niinku vaikka TP tai joku tällainen. Joo. Mä menen etsimään. Okei. Okay. Kun tää on mun käsitteeksi, niin tässä on joku aavio. Vai onko tää joku Overland vai mikä tää nyt on nimeltä? Okei, mä kasvattelen täällä ruohoa ja odottelen, että mä saan noita. Mikä tää on? No fucking god. En mä otin screenshotin vahingossa.
paina Mesa. kokosta. Se on niinku Black Mesa, hehe. Ne todellakin lampaita. Ui vittu, mutta tiedätkö mitä? Mm. Se tiedosto, ja mä äsken kuvasin, niin se on 600 mega iso. Tää. Damn. Ja sitä vaan, et onneksi se ei oo yli gigaa, koska sit Movie Maker heittää paskaa, enkä mä osaa käyttää mitään muutakaan ohjaa. Sama noobi. Nyps for days. Mhm. Mä lähden tutkimaan. Sillä niinku, että mä vaan näen ton, totta kai. Ja tuolla vuoren päällä. Mulla onkin tarpeeksi villaa, että me saadaan tehtyä sängyn. Ne voidaan nukkua. Mm. Jee. Hyi. Mikäs vittu täällä on? Ahaa.